Moi YouTube ja nyt tuli taas toista videoa Euro Truck Simulaattorista, koska äskeinen video meni aika päin persettä. Jep, mä oon täällä vieläkin. Niin, Matti on meillä vieläkin. Kause, he is my best friend. Ja nyt vedetään taas tää kielinkeikka uudestaan. Anteeksi jos huusin. Nyt tulee tässä, jos te ette kattonut sitä yhtä videota, eli jos te ette kattonut sitä yhtä videota, niin Veeti voi nyt puhua meiltä siinä kuulossa sitä, mitä sä oot muuten puhunut sitä, niin se menee. Moi, mä oon Veeti ja täällä oleva Euro Truck Simulaattoria ja täällä on myös Matti, eli mun kanali ja mä oon Veeti. Jospa nää nyt onnistuis tää kerrankin vähän niinku tää onnistuis niinku oikeesti. Viime jaksossa mentiin ojaan. Niin joo, ja kato se viime jakso, koska se oli ihan vittu. Katso se video, koska mä tiedän missä sä asut. Ja mä tuun, jos sä et katso sitä videota, niin mä heitän vittu 5 atomipommia sun talo! No niin, Matti rauhoitu taas vähän. Aivoiksi. Annatko se mun vanhan näppäimistä, niin mun on pakko saada toi kartta näkymään normaali. Thank you for the watching. This video is there. Mä nyt säädän vähän tota karttaa, sori kun mulla kestää vähän taas valitettavasti. F5, noin. Tuo lentää helvettiin. Joink. Se meni rikki! No niin, let's go! Motherfucker! Voi be! Mä laitoin, että tää on tarkka... Eikö niin, se oli 7 minuuttia enää. Ja nyt ei oo tapahtunut vielä mitään hienoa. Ajovalorike! Ei vitsi oikeesti. Mä myyn kyllä tän polvan. Ja kansi vieläkin käydä kattoo se edellinen video, jos haluat tietää, että mitä kävi. Jos te ette halua 5 atomipommia, te ette halua... Mä en halua tästä Mattista sellaista sekoilukanavaa. No joo, en tot halua. Kyllä mä aina vajaa silloin sekoilla, kun saa mennä. Ja laittakaa kommentteja, jos haluatte joku maisteluvideon vaikka mun ja Matin. Shoutout keijupot. Siis noi skelet mun äijät käykää seuraa ihan hemmetin huono keijupana. Se on siis yhteen, ei välillä. Joo, just tämä. Shoutout keijupojat. Kawaii! 5 minuuttia enää aikaa kuvata ja sen nyt kaasupohjaa. Oho, tossa on poliisi, tilastetaanpa vähän. Aina huuhkankin sattuessa, niin noissa on vaan. Joo. Vai ette sattuks sua vai? Hei helvetti.
pitänyt katsoa mukaan tänään. Apua! Tämä on pakko, kun toi hidas tehdä toi läskin kukkuja on pommin vielä. Se on pommin vielä. Uuma! Nää 4 minuuttia. Vähän kyllä vituttaa. Ei kun niin on, sori. Mä oon erittäin pahoillani. Kyllähän muittenkin nyt. Niin mainokset lähtee vaan. Ja sit Tenhokin kiroilee ihan sikana, mut se mainokset ei lähde. Siis lähtee. Siitä lähtee mainokset, kommentit ja sitten finish. Mikä on? Sori. Koska fuck you. Täräyttää täysiä vaan noitten meidän. Hyvä kun tällä kaistalla ei oo muuta kuin toi erittäin päheä rekka. Näyttääkö kun rattimies tuli? Se oli nimittäin minä! Tietokoneella. Näppä. Ei vaan rattia. Polkimia. Niin kuin näistä mun sulavista liikkeistä näkeekin ehkä. Tosta noin suunta vilkkuu oikealle, koska mä oon kansallinen. On sulavia, että mulla ei nykyään. No niin, Tesla menee! Tesla menee! Saatanan Tesla. Merkki. 2 minuuttia ennen. Joo, vittu. Tupla-V-chatti, jos Matti lähtee. Nyt pitää ottaa tää käännös varovasti, nimittäin en itse asiassa paljasta tässäkään videossa mitä tässä kävi. Niinpä. Sä missaat tosi paljon, jos et sä katso sitä. Käykää kattoo edelleen. Taas toi Matti huutaa tuolla jotain. Matti, sä keräät muuten noin roskat sitten. Niin. Siinä näkee. Antaa kaveri syödä jotain sellaisia karkkipaperillisia, niin sit se eski. Pärkkäle. Pärkkäle. Mä ajan tän kuorman ja tää on viimeinen kuorma itse asiassa tällä valvolla, koska mä myyn tän, kun tää on niin rikki siitä viime kertaisesta. No, 38, 37. 33. Kyllä me vähän vielä voidaan pysähtyä. Tehdään tätä rallivestariin. Niin, katsii tulla kattoa, jos haluu missata. Jos haluu pissata. Jarave munte. Noniin. Tänään live-striimi johonkin aikoihin, tulkaa katsomaan. Kiitos, että katsoitte. Se oli Veeti täällä, tykätkää videosta ja tilahkaa kanavaa. Moikka!